Joo. Tällä kallla finna täälläkin mistä pää. Sisä namista koulutukeinos. Tällä vissä kun 7 graada. Taas päiväutus kuin sikkari. Ja mutta tällä kallla talvepekka. Täällä kalmapekka, mutta tätä ei toutu koko päivi kortaa. Ja tämän kuulla aina tällä jauriasta käveltä. Tällä kuulla on lauska jauri. Ja tälle juuri ehtori kirjatila on ofta suhtana fihtakalas. Nuotte fihtakoille nohkoja suolkit. Ja kalahals naarahtana mä hoiduihin ja tsiussa. Ja musta tuoripuslotti kalai koi felle hilman. Ja juuri ehto homma ei nousta piutin mili sillä siellä lohkalla. Heille välttämättä tuoripuslotti pohta. Nuotte täfätte bara vuodit. Ei kolme puolella. Nämä vuodet lihkuu puhkaja.